minkä näköinen. Women are harassed in gyms and needs to stop, but you are not one of them. Act of kindness or glance, doesn't it? This is how to not approach girls at the gym. You don't have to do that, it's okay. No, no, it's okay, I got it. Thank you, though. What if I just ripped his pee-pee out of its socket so he could never reproduce again? This is why I don't want kids. Natural selection better. Take the weirdos out. He's going to jail for staring. I just want to share my perspective on this video. If you guys want to watch the full thing, you can go over to her page. First and foremost, as I've said before, there is a big difference between staring at somebody and simply looking or glancing at them. So why did this man look at you? Well, you're in front of him off to the side. You're in his peripheral. You're also taking a video with your camera pointed directly at him and you're talking to yourself. He's probably watching you wondering, what is she doing? I know I would. Also, you talk about, why would this man come over and help me load my plates? Well, if you watch the video, he sees that you struggle putting plates on the other side. Now, any experienced lifter out there knows when you have a barbell on the ground, if you're doing hip thrusts, if you're doing deadlifts, it's very difficult to put plates on. There's actually a jack they make for you to be able to lift up the barbell so you can put the plates on. He sees that you struggled being an experienced lifter and he comes over to try and help you because that's what kind people do. Any experienced lifter out there knows what I'm talking about. And I saw the comment where you guys talk about this was a man trying to help out a woman because a man would never help a man. That's not true. This is not misogynist. I've been in the gym for 20 years. I can't tell you how many times I've helped men and women load plates, take plates off, put weights back. It has nothing to do with sex or gender. You help people because it's kind to do. But it's very sad that you took an act of kindness, this man doing something for you, being kind, and turned him into a creep at the gym, talking about how you want to rip his reproductive organ off, he can't produce, and that natural selection should take him out? Really? Trying to make yourself out to be a victim, which you're not. There are women harassed in gyms. You're not one of them. You need to do better. Mind your own business. Mitä mieltä ootte, chat? Ja joo, mennään pelaa vielä. No siis mä en nyt oo ihan varma, että onks toi niinku... Mä en ole ihan varma, onko toi niinku trolli tuolta muijalta. Koska onhan toi nyt ihan siis... On toi nyt ihan absurdi heittää niinku tommoset setit tosta äijästä. Tiedätkö, sanoi, että toi äijä on creep. Ja sit toi ei oo yhtään kriippaa, vaan heittää joku kuvateksti tai joku setti, et vittu pitää leikkaa joku dikki pois, tietsä, tai jotain.
Niin kuin, että mitä tollaselle niin kuin haetaan, sitä mä vähän mietin. Ehkä halutaan vaan huomioon. Mutta en mä tiedä silleen. Jos mä mietin niinku, katsotaas toi nyt uudestaan vielä. This is how to not approach girls at the gym. No en mä tiedä, on toi ehkä, en mä tiedä. Tosta on vaikea niinku sanoa. Tai niinku et, mä en tosta äijäs niinku menis ihan takuuseen, et mikä sen niinku setti on sen päässä. Voi olla hyvä tai voi olla huono, en minä tiedä, mutta tämä mitä tämä Mimmi nyt niinku kirjoitti. It's so disturbing and sad I can't enjoy a simple workout without being uncomfortable. Niin, onhan toi tuolta äijältäkin vähän outo, mutta on toi vähän niinku... Koska siis mun täytyy vähän sanoa, että jep, niin kuin tää kommentti. Välillä kun mäkin on salilti, että mä oon ihan zoneis. Mä saatan tuijottaa, kun joku tekee jotain settiä, että mä saatan vaan havahtua siihen, että vittu mä muuten katon silleen aika pitkään, kun toi tekee. Mä saatan silleen vaan zonettaa, tiedätkö, tai jotain. Ja kyllä mä huomaan, että muakin niin kuin vilkuillaan koko ajan salilla. Välillä mä silleen huomaan sen, että joku tsekkaa. Tiedätkö, joku mimmi voi esim. Tsekkaa. Joku äijä voi tsekkaa. Välillä mulle hymyillää, tiedätkö. Välillä kun mä painan ihan p-päissään, tiedätkö, ihan zoneis. Pitelee jotain ääniä, mun naama näyttää varmaan, tiedätkö, ihan vitu hauskalta. Niin kyllä mä huomaan, että kun mä lopetan sen setin ja mä, tiedätkö, vilkasen, niin mua, tiedätkö, katotaan. Mä katon jonkun peilin kautta, mä huomaan, että mulle hymyillään, tiedätkö. Siis mä vaan silleen, että ihan sama. Anna vaan. Mut joo, kyllä mun täytyy sanoa, että ei toi ehkä niinku ihan pahimmasta päästä ollut, että jossain niin kuin sosiaalisemmassa maissa kuin Suomi esim. Mä voisin kuvitella, että niin, en mä tiedä. Vähän vaikea, koska... Mä kumminkin tiedän, että... Et kyllä mä niinku oon kuullut sitä, että naisia ahistellaan salilti, et sä. Mä oon puhunut mimmien kanssa ja ne on sanonut, että se on vähän, että mä käyn semmoisilla muijien salilla, kun tiedät sä, mua tuijotetaan ihan vitusti salilla ja se on ahistavaa. Mä niinku tajuun sen kyllä. M-
Mulla on tukea hiukset aina kiinni. Ja esimerkiksi jos joku, tiedätkö, siellä salilla PTV on välillä jotain ihan hulluja monstereita, jotka vetää jotain 300 kyykkyä, niin sitäkin mä saatan jäädä tuijottaa. Kuitenkin toi äijä usko niin kuin ihan normaalia puhetta ja oli silleen, että okei. Ehkä toi oli sen, tiedätkö, silleen, ehkä toi oli sen tapa, tiedätkö, osoittaa joku kiinnostus, tai ehkä se on vaan kiltti ihminen, tiedätkö, who knows, mutta jotenkin, että tämmöisestäkin heitetään joku läppä, että vittu pitää leikkaa joku dikki ulos tai jotain, tiedätkö, ja tää on niinku kauhea asia maan päällä, niin on vähän outo. This is how to not approach girls at the gym. I hate when they're sweet eyes. It makes me so uncomfortable. Feral, like fucking feral. Mut sit taas toisaalta mä ymmärrän tota mimmiäkin vähän. Koska jos toi on kokenut tosi paljon semmosta, että sä et sitä katellaan. Esimerkiksi mä voin niinku kuvitella itseni tilanteeseen, että mua on streamsnaipattu ihan saatanasti kyntässä. Niin jos vihulla on Suomi-vihu, niin muu tulee Insta vähän semmosia, että sä et okei, toi kattoo salee liveä. Ja mä alan niinku kelailee sitä settiä. Ja sit tulee vähän delusional. Toi itse asiassa aika hyvä vertaus, jos mä lähden miettimään. Et periaatteessa silloin niinku pointti, ja toi äijä voi oikeesti olla silleen ahistava. Mutta tässä tilanteessa niinku yksittäistapauksena mun mielestä ei ole niinku mitään. Koska mä ymmärrän tota mimmiä siinä mielessä, että kun mua on streamsnaipattu oikeasti monta vuotta. Niin kun sinne tulee se Suomi-vihu, niin se on tosi vaikea luottaa yhtäkkiä siihen, että okei, tää ei streamsnaippaa. Ja Mä ymmärrän itse asiassa naisia niin kuin siinäkin, että minkälaisia ennakkoluuloja niillä on äijiä kohtaan. Ja mä ymmärrän myös, minkä takia äijillä on ennakkoluuloja mimmeä kohtaan. Mut kyllä mua esim. Tuijotetaan ihan saatanasti, kun mä teen saliliveä. Oikeesti. Mua katsotaan niin kuin tosi paljon. Mua tuijotetaan niinku tosi paljon, ja tässä on tää kamera niinku tällä. Ei mut silleen se salillakin. Mut kyllä tää Joey ei ehkä nyt, tai olisi voinut ehkä kelaa vähän pidemmälle tätä ennen kuin tekee TikTokin mun mielestä. Mutta on sillä ihan pointtikin tossa. So let me get this straight. You're upset that that woman didn't ask you if you're using a machine that you're not on, not actively using, while you're on another machine, actively hitting a set, and then you want to post a video to bash her, to say that she's rude, doesn't have common courtesy, and use her as an example of what you think good gym etiquette should be. Really? Ihmiset nyt monesti kattoo toisiaan, se aina liittyy johonkin perverssiin.
Mutta silleen, onks loppupeleissä sekään niin, tiiä, että jos joku on hyvän näköinen tai kiinnostavan näköinen ja sä vähän vilkuilet sitä, onko se oikeasti niin maailman loppu, tiiätsä? En mä niinku, tiiätsä, silleen, jos mä keskityn mun omaan tekemiseen, niin en mä huomaa tommosia asioita. Tai ehkä mä huomaan. Mut silleen, että jos mä menen salille ja mä keskityn mun omaan tekemiseen, niin kyllä mun täytyy niinku oikeasti keskittyä siihen ja miettiä, että kattooko joku mua ja vilkuileeko joku mua, jos mä haluan niinku kelata sen, että joku kattoo mua. Plus, että jep, vähän Alex Eubank type beat. Mut joo, en mä tiedä, tässä tehdään kärpäset vähän härkäinen mun mielestä. En mä tiedä, niinku, mitä tässä niinku haetaan. Se, että niinku miehet kattois väkisin jotain vitu seinää, tiedätkö, kun ne on salilla vai sarjojen välissä, ettei naisia ala ahistaa niinku vahingossakaan. Niinku mitä vittua oikeesti? Oho. I hate superset people when the game is busy. Joo, supersetit kyllä, sit kun on kiire salilla, niin mitä vittua mä nään? Mitä helvettiä? Sit ihmetellään, kun katellaan salilla silleen. Siis kyllä mä sanoisin, että jos joku vetäisi vittu mavea oikeesti tolleen mun ees, niin kyllä mä vilkasisin pari otteeseen ja olisin silleen niinku, että minkä tyyppinen meininki. Vien lihanpala leijona eteen ja itke, kun se haluaa syödä sen. Siis vittu ei evoluutiolle voi mitään. Ymmärrän, sama kaveri oikein kyyläilee aina siellä. Mut ihan normaaleja katsahduksia tulee kaikilla. Vittu mikä pelle maailmaa, itserakkaat ihmiset. Mä oon oikeesti BNK, mä oon ihan samaa mieltä. Ihan oikeesti niinku... Tiedätkö, oikeesti jotenkin mä huomaan, että nuori, tiedätkö, puhutaan sit toksisesta maskuliinisuudesta ja kaikesta. Niin sitten ei saa edes niinku vilasta jotain muijaa, tiedätkö. Silleen niinku, että kyllähän me nyt... Me ollaan miehiä ja jos siellä on joku kivan näköinen mimmi salilla, niin sitä voi ehkä vähän vilkaista, tietsä. Kyllä mä ymmärrän niinku sen, että sit jos joku ei pysty oikeasti kontrolloimaan yhtään sitä. Mut et niinku, jos sä keskityt siihen sun omaa tekemiseen, niinku oikeesti, sä menet sinne salille oikeasti tekemään ne sun lihasharjoitteet, niin kyllä joku saa aika perversisti niin kuin, ja nälkäisesti sua katella, että sä huomaat sen. No mut en mä kyllä ehkä totakaan. Tiedätkö silleen, että toi pukeutuminen, että tyyliin muijien pitäisi laittaa jotkut tuulipuvut päälle, ei sekään niinku... Kyllä mä nyt ymmärrän se, että sä voit ottaa ne I can, I will, tiedätkö, leggin sitten vetää persvakoa, ei se nyt niinku meinaa sitä, että
tiedätkö, sua voisi katella kuolla poskella siellä. Mutta kyllä niin kuin mun mielestä sekin on ihan realistista ajattelua, että jos sä pistät oikeasti jotkut tosi... Jos sä pistät niin kuin jotenkin tosiaan nää seksikkää treenivaatteet päälle, niin kyllä sua vilkastaa. Sille evoluutiolle ei vaan voi, sille testosteronille ei vaan voi vittu mitään ihan oikeasti. Mutta siinä pitää just vähän miettiä sitä, niin kuin, että mikä... No mutta mulle se on oikeasti ihan sama. Se on niinku hauskaa, että se on mun mielestä jopa ihan kivaa, jos joku vähän tuijottaa mua, tiedätkö? Tulee ihan testofiilis. Mutta kyllä sen täytyy ymmärtää, että se on ehkä mimmiä ja äijien välillä vähän eri asia, tiedätkö? Miehet saa huomattavasti vähemmän semmoista huomioa. Jos sä oot niinku hyvän näköinen nainen, joka on hyvässä kondiksessa ja vetää seksikkäistä treeniasusta, tiedätkö, salilla, niin mä en usko, että se niinku, että sua katellaan tuntuu enää hirveän spesiaalilta. Mutta olisi niinku siisti nähdä vaikka sillä, että mimmit vaikka, tiedätkö, vähän nousis ylös. Että ei ehkä tekisi sitä TikTokia, vaan sanoisi sille tyypille ihan kohteliaasti, että hei, mua vähän ahistaa, että musta tuntuu, että sä kattelet. Koska silleen mä voin olla aika varma, että tuossa äskeisessä videossa toi muija ei olisi koskaan sanonut sille äijälle päin naamaa, että mä leikkaan sun säkit ihan just veksi. Että... Vitun creeperi, niin kuin, että mitä helvettiä sä tuijotat, tiedätkö? Se, että jos sä kävisit tommosen keskustelun vaikka salilla jonkun tyypin kanssa, joka vähän vilkuilee sua, niin se tyyppi, joka on sua vilkuillut, se voisi selittää sulle sen asian silleen, että sua ei ehkä ensi kerralla mietitytä niin paljon. Se voi antaa sulle ihan validin syyn ja olla silleen, että niin kuin, tiedätkö, sorry, mutta mä en kyllä tsekannut sua sillä tavalla. Niin kuin, että jos siitä saisi vaikka jonkun... Joistain mimmeistä oikein huomaa, että ne kerjää sitä huomioon ja katseet, että pääsee. Siis varmasti on semmosia. Ihan, siis varmasti on niitä ääripäitä. Varmasti on mimme, jotka hakee huomioon sille. Ja varmasti on äijiä, jotka kattoo oikeesti silleen niin kuin... ahistavan nälässä. Ahistavan nälässä niin kuin... Onks kova kondis? No voi vilauttaa. Tuohon kun saisi vähän lihaa vielä. Vähän lihaa. Pikku hiljaa. Painoa jotain. Kasi seppo ehkä.
Kyllä me aletaan duunaa noit salilivejä nyt tässä. Mä oon vaan tykännyt nyt, mä oon saanut ton salirutiinin taas kunnolla käyntiin, niin tykännyt käydä vaan, tiiätsä. Tykännyt vaan kuunnella musaa ja zonettaa ihan paskaksi ja jumppailla. Straight. You're at the gym taking a video, doing something you want to post on social media for people to watch, but you're upset that someone at the gym in person is looking at you? How does that make sense? Unfortunately, we see a lot of this on social media. And to be honest, I don't think this man is upset or angry at you. I think he's just a... Siis mitä vitun paskaa tuolla Jenkeissä tapahtuu oikeesti? Siis mitä tää on? Ei tää on niinku oikeet elämää. Ylipäätään että sä otat ton videon, ylipäätään että sä sanot että se äijä oli vihanen, ja ylipäätään joku, joka reagoi tähän ihan helvetin tunteella ja on silleen, kertoo faktat. Kertoo mun mielestä niinku aika helvetin hyvin siitä. Voitais ehkä vähän enemmän mennä semmoseen luolamiesmeininkiin. May I help you? Like, do we got a problem? You looking at? So if you're like me, you watch this video wondering, is there more? Did he say something to you? Did he do something inappropriate? Because walking past somebody to go to the station you're working out at and briefly glancing... Siis oikeesti mä en ihmettele yhtään, että on olemassa incel-kulttuuri. Mä en ihmettele oikeesti, että nuoret miehet pelkää naisia. Mitä vittua? Niitä ei saa edes katsoa enää. Sulta pitää leikkaa joku wee-wee-insta, jossa vilkasetkin niitä päin. Niinku mitä vittua tää on, tiiätsä? Mun on niinku vaikea kuvitella, että tää olisi oikeesti niinku todellinen joku setti. Mut kyllä tää sale on. Tää. Plus ykköstä. I don't know how people notice these things. When I'm at the gym, I'm in the zone. If zombies were to take over during a workout, I wouldn't... Yeah. Mulla on sama.
romantic them for less than a second does not make somebody a creep. Then you chop the video up to seconds, minutes later, whatever it is, he finishes up, walks by, his buddy follows, and he doesn't fully look at you until you turn to him to be confrontational, which you caused. I'm sorry, but this man did nothing wrong. For you to put yourself on this pedestal of being a victim, all at his expense, just so you can get some likes, some attention on social media, and to think there are women out there, they get harassed in gyms, there are creeps. How do you think those women would feel watching this video? You know, I went to your page and I thought there has to be more to this story. I went to the video and surprise, surprise, the comments were turned off. I wonder why. Maybe because everybody else was saying the exact same thing, but you didn't care. You actually pinned this video to the top of your page just for views and likes. You know, this man is a part of your community. His face is in this video. He has a reputation. He has a family. Do you know what this can do to somebody to label them as a creep? You need to do better. Mind your own business. Siis bro, tossa ei ollut vittu mitään. Tossa ei ollut legit mitään. May I help you? Like, do we got a problem? You looking at? Siis tossa ei ollut mitään. Ja sit se, että tiedätkö, tämmöisestä TikTokista kommentit pois ja pinnataan se, koska se saa niin paljon laikkeja ja näkyvyyttä. Niin tiedätkö, silleen, kuka tässä on paha? Oikeesti, kun tää menee, tiedätkö, siihen, että mä voisin melkein lyödä mun vasemman kiveksen vetoon. Että kun nää on mennyt tänä päivänä salille, niin on miettinyt, että nyt me saadaan joku creeperi kiinni. Laitetaan kuvat, tiedätkö. Ja sit tietenkin, kun sä etsimällä etsit, niin sit sä löydät jonkun vittu tällaisen. Etsivä löytää. Ei mut ihan oikeesti jotenkin, huhhuh. I've just been alone for so long that I just kind of accepted that that's the way it would always be. It's got to be one of the most heartbreaking things I've ever heard. I started not to even make this video because I was afraid it would come off as performative. I really don't give a shit what you think. Listen, let me tell you, you are beautiful both inside and out, and I really hope that you find true love because you seem like a kind, genuine soul that really deserves it. For everybody else, let me tell you this. You have no clue what a single comment online or in real life will do to somebody. You don't know what people are going through and you don't know what people have been through. The only time you should look down on somebody is when you're helping them up. Kindness don't cost a damn thing. Y'all do better. Come on now. I've just been alone for so long that I just kind of accepted that that's the way it would always be. Very sad. Ja sit on olemassa tämmösiä mimmejä, jotka kuvaa TikTokia ja nauraa kuin joku vittu paiskii hommia. Pff, mä tiedän.
Vittu jotenkin. The only person that you should not be like in this video is this young woman. Recording somebody to post on social media to make fun of them and bash them? Really? This is called training with intensity. And if you ask me, it goes pretty hand in hand with the music that's being played in that gym. Not everybody does this, but for a lot of people that are passionate about training, maybe they're bodybuilders or simply gym rats, this is pretty common in most gyms. I don't want to get into the science of how grunting can help you control breathing, as well as exhaling, which helps you to exert more force. But what I find funny is that you're a trainer. You talk about creating a safe space for everyone. Yet you support comments like this, calling this man pathetic and... En mä tiedä, siis tuo Mimmi pitäisi kerran tulla katsoa, kun Jani kyykkää 260 vapaalla Myyrin kuntokeskuksessa, ja siinä on 10 jätkää katsomassa, ja se huutaa kuin kuoleva sika. Jätkää joku 20 ja kyykkää 260 sarjaa. Mä voin sanoa, että siitä lähtee pikku inahdus. Mutta mä voin sanoa, että se liikahtaa sen verran, että se ei tollekaan niin kuin liian iso paino. Niin, jos toi oli paha, niin tervetuloa Myyrin kuntokeskukseen katsoa, kun siellä kyykätään. Saa sen ikäiset traumat. Varmastikin. Ja ei, se ei ole mitenkään pathetic. Se ei ole mitenkään tyhmää. Siis mä haluisin oikeesti siis, että mä repeisin jotenkin semmoiselle tilanteelle, kun siellä on niinku hullut, siellä on oikeesti, siis välissä ja myyrikuntokeskuksessa siellä on kunnon pippalat. Joskus back in the days. Joku otti jotain ihan sairaat kyykkysettei, jengi meni tsekkaan ja spottaa. Ja sit siellä olisi joku, tiedätkö, joku tommonen mimmi istumassa jossain laitteessa, hihittelemässä ja ottamassa TikTokia siitä. Niin mä voin sanoa, tiedätkö, silleen, että silleen, jotenkin. Niin, no joku ottaa misogynistisesti ton, mut silleen, miesten jutut on miesten juttui. Vittuuks meille nauretaan tai meistä tehdään jotain TikTokkeja ja oletetaan, että me halutaan jotain flexaa. Kyllä mäkin niinku äänähtelen välillä, jos mä teen jotain hakkikyykkyä. Mä huudan kuin pieni sika. Voi kiinnostaa vittuakaan. Koska se auttaa siihen sarjaan ja se tuo fiilistä. Ja ei, mä en halua flexaa, vaan mä en halua jäädä siihen niinku niitten painojen alle. Koska se tekee vähän kipeät. Kyllä mä ymmärrän sen, niin kuin, että se voi olla hauskaa jonkun mielestä. Kyllä mäkin oikeasti siis, jos joku voimamies on painannut salilla jotain, ja se huutaa oikeasti kuin sika, ja sä oot itse niin kuin settien välissä, otat easy, että sulla se on joku R&B sun kuulokkeissa, niin kyllä mä saatan niin kuin hymähtää mielessä ja olla silleen, että vittu toi jätkä antaa jotenkin at the moment. Vittu toi on zonessa. Anna va. Mutta se, että mä tekisin, nauraisin ja disauttaisin ja tekisin TikTokin siitä, niin se on jotenkin vähän. Don't be this person at the gym. Silleen ihan varmasti olen. Ihan varmasti tuun puuhkuttamaan mun hakkisetäissä. That's crazy. It's actually not that impressive. What? It's not that impressive. Yeah, it is. No. To me, it is. You know what they say? What? They say comparison is the thief of joy. You compare yourself to others and you'll never be happy. So that's impressive weight. Who cares what other people lift? Comparison is the thief of joy. Wow. What a great message. This might be one of my new favorite videos on TikTok. You know, you always hear people say, it's you versus you. Your only competition is yourself. And that's the truth. The only person that you should try to be better than is who you were yesterday.
And realize too that progress isn't always going to be straight up. You're not always going to get better. You're going to stumble, you're going to fall, but you're going to continue to work hard. And the opposite is true too. Just because you are bigger or stronger or lift more than somebody does not make you better than anyone. If anything, you should want to support people, push them to get better. I absolutely love this message. Shout out to these two, especially this young woman. Such wise words. Oli kyllä, oli sympaattinen TikTokki kyllä. Mut, toi on salirotta. Toi, tiedätkö silleen, sä oot salirotta, jos et saa koskaan tyytyväinen. Sä otat penkkimaksimin. Niin sä oot 10 sekuntia sit silleen jes. Ja sä oot silleen, että ensi treenissä mä otan lisää. Tai sä oot silleen jes. Ja sä oot silleen, että no, ei toi ollut niin, ei toi ollut niin hyvä. Mut se on kans se tie kehitykseen. Että sä koko ajan niinku, sä et oo tyytyväinen. Okei, lisää. Guys, don't be like this. Didn't even say excuse me. And then, wait for it. Proceeds to walk in front of me while holding 95 pounds DBS in each hand right before starting my set. No mitä vittua tos nyt oli? Voi jumalauta! Oi helvetti! Oi vittu jotenkin! Eikö Mimmi omistaa ton koko vitun... Koko niin kuin käsipainoräkin? Ja kun hän menee tekee siihen suorin jaloin maastavetoa, tommoset stringit jalassa, niin kukaan ei voi silloin ottaa siitä painoja, ja kaikki odottaa ja katsoo maahan, ei vilasekaan tota ihan vitun esillä olevaa väresettä, vaan katsoo maahan ihan häikäilemättömästi, mieluiten jopa silmät kiinni. Vittu herra jumala sentää, mikä meininki oikeasti tuo jenkeissä. Voi vittu. Tiedätkö, silleen, mulle on käynyt tälleen. Mä oon, tiedätkö, ollut ennen settiä. Mä oon, tiedätkö, zonettanut tos. Mä oon ollut räkinees. Ja joku on halunnut tulla ottaa tost painot. Mä oon ollut tää Mimmi, ja mä oon ollut silleen, että sori, ota vaan ne painot. Kun mä oon valmistautunut siihen mun settiin, tiedätkö, mä oon tehnyt jotain vipareita tai jotain. En käy salilla, kun siellä on pärseitä Pepega Blind. Tän takia en kehtaa mennä salille, kun on ihan untamo siellä, porukka vaan maldaa. No jep. Voi vittu oikeesti, mua vituttaa tämmöset. Ei tää niinku, ei tää mun elämää silleen vaikuta. Ei tää on niinku muut mitenkään pois, mut on tää vähän niinku. Kiitos Juva, kiitos paljon 14 kuukaudesta. Niin, pitäis täs alkaa käymään sit oikeesti niinku. No siellä Myyrin kuntokeskuksessa, kun kävi muutaman vuoden, niin siellä ei kyllä hirveästi naisia ollut. Pitäisikö sinne mennä takaisin, ettei mua vahingossa luule joskus creeperissä, kun mä en kato maahan salilla. Vittu!
Creeperi. Uff. Ei, mut siis, tiedätkö nyt, mä reagoin nyt ihan täysin tunteella tähän. Mun on vaikea kuvitella, että nämä on näin ongelmallisia nämä jutut. Tai silleen, että kun ei voi oikeasti tietää, tekeekö toi mimmi tämän ihan tarkoituksenomaisesti, joka voi olla ihan hyvin mahdollista. Se työllistää itsensä TikTokissa, niin kuin sosiaalisessa mediassa, yhden tommosen videon jälkeen. Tiedätkö, silleen laittaa itsensä silleen niin kuin... No, miksikä noit salisortseja nyt voi kutsua, tiedätkö? Laittaa tommoset ja sit yks provo-tiktokki. Niin, kyllähän tuolla noit nälkäisiä äijiä on silleen, että aah, mikäs tän OnlyFans on? Tiedätkö? Vittu, kyllä se vaan menee vähän silleen. Meneekö se? Guys, don't...